sisälle. Joo. Niin siihen laitetaan, ei laiteta tänne koko matkalle sitä, eikä paljon puolen välinkään. Kun täältä tämä kiertää, niin sen pitää sitten pujottaa tänne. Sitten se onkin konsti siinä, kun se pujotetaan sinne, että kuka sen sinne saa. Ja tämä laitetaan tähän, ihan tähän huulille näin. Käännetään silleen, että painetaan peukaloilla tuota säreen reunaa vasten tuonne lujasti. Kaikilla sormilla ja voimilla. Näin. Nyt se on taitettu sinne. Tämä oli hyvä. Ei katkenut, ei ritsahtanut. Ja samalla otetaan tämä käyttöön, tämä, täältä kun toi on taivutettu tuonne alas, niin tämä sisäpäre. Sisäpäre laittaa sen taivutetun päälle ja tämän edellisen pystyn ja tämän seuraavan pystyn tähän välikköön. Älä sillä huutele mitään. Mä. Se on tietää, että on ruoka-aika tulossa. No niin. Tässä on täällä vielä korjattu ruokaa. Niin, tommosia, ettei ne saada syödäkään sitä. Tää laitetaan sitten tuohon noin puolesta välistä tässä päre. Ja tämä sisäpäre, kun pannaan tähän päälle ja näiden väliin tänne, niin se pitää sen siellä. Noin. Tässä täytyy vähän pitää tätä alussa. Tää saattaa luiskahtaa tältä pois. Ja nyt on sitten taas ulospäin taivutuksen vuoro. Niin, taivutetaan taas veden.